Katsotaan, millä tavalla joukkueet tähän toisen erään alkuun tulevat näin pyörähtää homma liikkeelle. Jämsen irtoaa välittömästi aloituksen jälkeen hyökkäysalueelle ja läväyttää yläpeltiin! 6 sekuntia pelattu toista erää ja pelitat siirtyy jälleen ottelussa johtoon Aatu Jämseen maalin tekijänä. Aatu Jämseen kauden 4. maali. 6 otteluun 7 pistettä ja se on napakka rannelaukaus suoraan yläkulmaan, kuten sanottua, 6 sekuntia ainoastaan erästä pelattuna. Aatu Jämseen 2-1. Siinä kauan kieltämättä nokka tuhise Saarisen aloitusvoitosta. Jämseen vauhtiin ja hanskakäden puolelle ylös. Ei maada Kasper Lehikoinen tilanteelle yhtään mitään. Virtanen menee myös hyökkäyksen tukena, menee maalin edustalle. Ja se on salaman nopea maalintekokykyä Aatu Jämseeniltä. Molemmat Jämseenin veljeksethän ovat pelanneet tällä kaudella myös Heinolassa Mestistä ja nyt